We need to find Artie. No, Artie. Where is he? Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Guess I'm about to find out. Gotten in here too?
Sekunnissa. Illalla tuuli heittelee. Utuista hyvä näkymys. Suomenlahden länsiosa, Pohjois-Itämeri, etelän lounainen. Koittain noin 14. Iltapäivällä ja illalla suoraan aikeutaa tuulta 4-6 metriä sekunnissa. Josta alkaen tuuli tyyntyy. Hyvä näkymys. Selkämeren etelalta 60 metriä sekunnissa. Hyvä näkymys. Selkämeren pohjoisosa, meren tyyppi ja etelä suoraan vaihtelevaa tuulta 30 metriä sekunnissa. Hyvä näkymys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Kotka rankki 16 astetta. Tyyntä Tutulla. Näkyvyys yli 20 km. Kalboida Brun 15. Selkeää. Yli 20. Bokashev 17. Aakko 3. Pelkkää. Yli 20.